Ok. Näytän nyt ihan helpon tempun. Tarvit tähän jonkun toisen sitten. Mutta sanot vaan, että ota joku kortti. Sanon, että se ottaa vaikka ton. Sitten katsotaan se nyt tässä vaan. Se on tää 6. Sen sitten tohon. Noin, teet tollaite. Sitten käät näin päin. Sitten kysyt, että onko toi sun korttis. Se sanoo, että ei oo. Sitten sen tonne. Sitten kysyt, että onko tää sen kortti. Sanoo, että ei oo. Tonne. Sitten tässä kohtaa kysyt vielä, että onko toi se kortti. Se ei oo toikaan. Sä pistät sen vaan tonne. No sitten pistetään noin tonne. Ja tää 6 oli tässä, vaikka tässä ei pitänyt olla mitään näistä. Toi helppo temppu. Se pitää tehdä sillaite, että kun sä teet näin, se ei oo toi, sitten on tohon, sitten se ei oo toikaan, sitten on tohon, sitten tässä 3. kerralla, sitten pikkusen ylöspäin, ja se on matemaattisesti aina tää täällä oleva kortti. Se pistät ton tohon ja sitten sä voit tehdä sen kaikkea hienoa muutakin. Tommonen tällä kertaa.